koko siihen aamuseen videon. Vähän perustelen sitä, että miksi Suomi on menettänyt itsenäisyytensä. Lähinnä sen takia, että EUsta tulee kaikki määräykset, mitä suomalaisten pitää tehdä, ja kaikki lakipykälät tulee sieltä. Ja sitten lopuksi nämä meidän päättäjät on myynyt meidät amerikkalaisten orjiksi, kun ne osti niitä koneita. Mitäs me sitten tehdään, kun joku kenraali tai joku meidän isoista päättäjistä sattuu astua amerikkalaisten väärälle varpaalle ja ne sattuu painaa sitä nappia, ettei niillä koneilla pääse edes lentää? Niin mietityttää vähän, että kuinka se voi enää olla itsenäinen Suomi. Sen mä ymmärtäisin, jos meillä olisi omaa lentokoneteollisuutta tai edes oltaisiin ostettu ruotsalaisten koneita. Mutta kun amerikkalaisten koneita piti ostaa ja nyt ei Ylekään uskaltanut äänestää, että Israel ei saa osallistua Euroviisuihin. Ja eikä se uskalla jäädä pois sieltä protestiksi siitä, että Israel saa teurastaa niin paljon kuin tahtoo ihmisiä. Mutta kun joku muu tekee sen, niin siitä pistetään kauhea meteli Suomessa. Et kyllä mun mielestä Stubbikin voisi miettiä, että miksi se järjesti sotaveteraaneille eri juhlat kuin näille Amerikan nuolijoille.